Täällä kylpyhuoneen remontti edistyy. Seinät on vesieristetty ja valvoja on ne käynyt hyväksymässä. Seinästä on otettu koepala, mistä on mitattu paksuus ja se on riittävä. Lattia on tasoitettu muutamaan kertaan lämmityskaapelin päälle ja siihen tulee vielä yksi kerros. Se on hyvä. Saunan foliopaperit on vaihdettu ja rimotettu. Ja vesieriste jatkuu tiiviisti. Saunan puolelle vaihtuu foliopaperiksi, joka on teipattu höyrytiiviiksi joka puolella. Laudetuot on asennettu ja kiukaantuki ja täällä sama juttu, että höyryn sulku jatkuu tiivisti vesieristykseen. Nyt seuraavaksi aloitetaan laatottamaan seiniä.